mä olen alkanut valmistelemaan kirkkovaellusta tai pyhiinvaellusta, jonka lähtöpisteenä on tämä Metsäkästilän piha. Ja tästä kun mä lähden nyt sitten tuolle Poikeluksen tielle ja kävelen pari kilometriä, niin tulee kyltti, jossa lukee Kirkkotie. Ja siitä mä sitten lähden. Ajatuksena on kulkea suurin piirtein samoja reittejä kuin yli 100 vuotta sitten juhtimäkeläiset. Tämä on erityislaatuinen reitti siinä mielessä, että täällä on paljon järviä. Ja oman haasteensa tuo Vuorijärvi, jonka suhteen mulla on ajatus, että se sitten pyhiinvaelluksella ylitettäisiin veneellä. Tänään mä joudun kiertämään sen. Mutta paljon järviä, mäkistä maastoa, metsää. Mitä pidemmälle menee sitten reitti, niin sitä enemmän sitten myöskin rupeaa näkymään peltoja ja peltoaukeamia. Tästä on ymmärtääkseni Luhalahteen, eli Kyrösjärven rannalle, noin, siis kävellen, jos ei oteta sitä Vuorijärven kiertämistä huomioon, niin noin 20 kilometriä. Ajatus on pyhiinvaelluksella se, että kun ollaan luonnon keskellä, hiljaisuuden keskellä, niin hiljaisuus laskeutuu mieleen. Ja kun ihminen on tämmöinen niin kuin kokonaisvaltainen pakkaus, mieli ja ruumis, niin se kävelyllä ja on myöskin merkitys siinä hiljaisuudessa kävelyllä. Ja vaikka mä tässä nyt siis periaatteessa valmistelen tämmöistä pyhiinvaellusreittiä, niin samalla tämä on pienimuotoinen pyhiinvaellus mulle tänään. Eli kännykällä ollaan sitten vaan sen verran mitä kuvaan. Ei radiota, ei mitään, ainoastaan luonnon hiljaisuus. Tässä ison tien varressa ehkä joku auto mut ohittaa, mutta mitä pidemmälle mä tässä menen, niin sitä enemmän on hiljaisuutta ja olen aivan sitten yksin luonnon keskellä. Ei kun matkaa. Yksi auto on tässä Poikeluksen tiellä mut ohittanut. Ja tuntuu itse asiassa aika hyvältä nyt sitten lähtee pienemmälle tielle. Jotenkin sanotaanko ihmisen kokoiselle tielle. Ja tuntuu hyvältä, että ei ole mitään aikataulua. Ei ole mitään tavoitetta. Että mä vaan kävelen. Kunnes sitten tuntuu, että riittää. Eli sitten lähdetään Kirkkotielle. Tästä ne juhtimäkeläiset on silloin aikoinaan tietenkin huomattavasti pienempää semmoista metsäpolkua pitkin lähteneet Ikaalisiin kirkkoon. Kukin aina vuorollaan. Ja sitten tuoneet sieltä terveisiä. Kun siellä Kirkonmäellä aina kuulumiset vaihdettiin ja pappi kertoi uutiset. Taisi olla niin, että juhtimäkeläisillä oli siellä Kyrösjärven rannassa olevassa kirkkoveneessä varattuna sitten muutama, ainakin yksi aeropari, jos ei toinenkin. Saattopa hyvinkin olla, että kun täältä lähdettiin, niin oltiin myöskin sitten vielä, lähdettiin perjantaina ja saatettiin olla tuossa matkan varrella vielä yötä. Että paljon hitaampaa oli kulku silloin. Kuljettiin metsien läpi. Ei tainnut ehkä näinkään suoria nämä tiet silloin olla.
tuossa äsken pysähdyin syömään evästä. Ja nyt alkaa sitten matka kohti Luhalahtea ja ensin Vahoa. Sinne mulla on niinku alkuperäinen suunnitelma, että jos Vahoon asti kävelis. Tulin Vuorikosken tietä tuolta ja nyt Vääräkosken tietä Vahoon. Tässä saa kyllä olla tarkkana, kun näissä risteyksissä, että lähtee oikeaan suuntaan. Matka jatkuu. Täällä on kahdessa kohtaa on Hihkiönjoen ylitys. Aika lailla virtaa vettä joessa. Vois pidempäänkin ihan vaan katsella ja kuunnella.